Joo, kiitos vaan munkin puolesta, että olette näin runsaslukuisesti tullut tähän sessioon. Mun nimi on tosiaan Tuomo Helminen, tuun Affektolta ja olen pyörinyt näiden BI-asioiden ympärillä, sanotaanko siitä lähtien, kun BI on tuotu SQL Server perheeseen versiosta 2005. Mun nimi on Makko Seneva, mä olen Microsoftilta BI-konsulttina ja mä olen pyörinyt näissä Business Intelligence-kuvioissa SQL Server 2005 lähtien myöskin. Okei, ja tänään tosiaan oli tarkoitus puhua SharePointista ja SharePointissa nimenomaan BI:stä. Ja lyhyesti tätä agendaa, mitä tänään ajateltiin tässä käydä, eli lyhyesti käydään vähän läpi että no mitä BI-työkaluja tuossa SharePointin 2013-täkissä on. Katsotaan vähän demoa, Eeva on tehnyt meille makennäköisen demon, sitten on tips and tricks, kokemuksia kentältä, eli vähän halutaan tuoda sitä, mihin ongelmiin ja mitä asioita me ollaan tuolla asiakaskentässä, mihin ollaan törmätty ja miten niitä on pyritty ratkaisemaan näin. Eli vähän tuoda myös sitä näkökulmaa, että ei pelkästään vaan näytä slaideja. No itse asiassa ei tule näyttää slaideja, koska meillä ei ole, taida olla kuin 5-6 slaideja. Että enemmän näytetään demoa ja sitten kerrotaan vähän näitä kokemuksia, mitä meillä on, mitä tässä on vuosien varrella tullut eteen. No, BI-työkalut SharePoint-ympäristössä. Otetaan lyhyesti tässä pieni galluppi. Kuinka moni käyttää viimeisintä BI-stackia? Kuinka moni käyttää 2008 R2-stackia? Eli aika vähän. Kuinka moni käyttää SharePointia? Okei, eli täällä on vahva SharePoint-edustus paikalla, mutta te ette ilmeisesti tiedä BI:stä sitten mitään, vai? Vielä. No mitäs Excel? Excel on kaikille tuttu. Käyttäkö sitä miten paljon? Se on ihan hyvä lähtökohta. Okei. SharePointihan pitää sisällä lukuisia BI-työkaluja, eli lähtökohtaisestihan meillä on siellä Shared Service, meitä löytyy sieltä Excel Services, meitä löytyy Performance Point Services, sitten sieltä löytyy näitä tutumpia toimisto Office-tuotteita, kuten Excel, ja siitä sitten SharePointin vientynä Excel Services, ja sitten uusimpana sitten esimerkiksi PowerView. Sitten meillä on SQL Serverin mukana tulevia raportointiteknologioita, kuten Reporting Services. Okei, PowerView on osa Reporting Servicesia. Sitten meillä on siellä backend päässä, sieltä löytyy Analysis Services, ja siitä nykypäivänä saa kaksi eri versioa, eli perinteinen multidimensional versio ja sitten tämä tabular versio, eli tämä muistinvarainen BI. Ja sitten tietysti alimpana tietokonemoottorina SQL Server. Ja jos nyt ajatellaan sitten, että no, miten SharePoint sitten tukee BI:tä? Niin SharePointihan tarjoaa yhden yhteisen arkkitehtuurin alustan organisaatiolle. Siellä on paljon muutakin kuin BI. Siellä on ECM, se on dokumenttien hallintaa, ties vaikka mitä. Mä en itse edes tiedä, mitä kaikkea siellä on, koska mä itse katson SharePointia BI-hattu päässä. No, organisaatiolla on tarve tietysti näyttää jollain tavalla BI-lukuja yrityksen tilasta, miten meillä menee tänään, miten meillä menee huomenna, miten meillä meni. Esimerkiksi halutaan lähteä hakemaan jotain trendejä, tämän tyyppisiä asioita. Ja BI:tähän monenlaista on sitä korporaatiotason BI:tä, organisaatioyksiköissä halutaan nähdä kenties erilaisia tunnuslukuja, tiimitasolla halutaan nähdä tietyn tyyppisiä lukuja, ja ehkä mä haluaisin myös nähdä itsestäni jotain tiettyjä lukuja. Mulla on asetettu ehkä jotain suorituskykymittareita tai muita, ja mä haluan kenties niitä seurata vuoden varrella, että miten mä kenties itse saavutan tietyt tavoitteet. Ei mua välttämättä kiinnosta, mitä mun yritys, ne omat tavoitteensa, että se täyttää osakkeenomistajien tavoitteet. Eli paljon erilaista BI-tietoa, ja sitä pitäisi näyttää läpi organisaatio. Eli voi olla organisaatioyksiköitä, voi olla tiimejä, projekteja kenties. Projekteista halutaan tietää, miten meidän menee projektin tietyssä vaiheessa, miten meidän työmäärät on toteutunut siihen, mitä me ollaan budjetoitu, tai mitä meidän projektisuunnitelma näyttää. Näitä asioita voidaan nostaa
SharePointiin ja esimerkiksi projektisaitilla sitten katsoo liikennevaloin tai sitten enemmän numerisesti sitten taas sitä, että no miten meillä menee. Ja näitä erilaisia BI-välineitä on pieni repullinen meillä. Eli näitä teknologioita, mitä aikaisemmin mainitsin, Excel, Reporting Services, Performance Point Services ja niin poispäin. Ja jujuhan on aika pitkälti se, että ei välttämättä se, että no mitä, et miten, mikä työkalu on oikea mihinkin tilanteeseen. Eli just se, että osaa oikeanlaisessa tilanteessa käyttää Excelia tai Reporting Servicea tai Performance Point Serveria. Ja hyvin pitkälti sitten, kun puhutaan SharePointista ja BI:stä, miten SharePoint tukee sitä BI-rakentamista, niin SharePointihan on kuitenkin sitten loppupeleissä vain se kanava, jota kautta se tieto jaetaan käyttäjille. Eli se esityskerros. Paljon tapahtuu siellä konepelin alla. Eli jotta tehokkaasti SharePointissa pystytään esittämään sitä liiketoimintatietoa, niin siellä alla tietovarastot, ETL:t, kuutiot ja muut pitää olla hyvin rakennettuja kunnossa. Eli datan laatu on äärimmäisen tärkeää sit siinä vaiheessa, kun ruvetaan sitten konkreettisesti tekemään näitä rapsoja, tehdä jotain henkilökohtaista BI ad hoc raportointia ja julkaistaan sitä sisältöä SharePointiin, niin nämä asiat pitää olla kunnossa, koska muuten tullaan ongelmiin. Eli SharePointissa ei enää mitään hirveätä laskentaa logiikkaa tehdä. Siellä tehdään korkeintaan enää jotain muotoiluasioita ja muita ja tuupataan raporttia sille. Okei. Lähdetäänkö keskustelemaan vähän sitä meidän demosta? Joo. Eli silloin kun me saatiin tämä tehtävä, pitäisi tulla kertomaan tästä SharePointista ja BI:stä, niin heti meidän molempien ensimmäinen ajatus oli se, että me ei tulla näyttämään polkupyöräkauppaa. Ei tehdä AdventureWorksilla mitään. Me ei myöskään haluta näyttää sitä kontosoa, eikä Tailspin toisi tai muuta. Ajateltiin, että lähdetään rakentamaan tämä demo ihan scratchista. Eli taustatietona se, että tämä demo, mä oon itse käyttänyt tämän demon tekemiseen noin 2 päivää. Ja Eeva on käyttänyt toiset 2 päivää. Eli se, mihin mä itse käytin sen 2 päivää, oli se, että mä tein leikkidatan, menin sivulle www.agrimarket.fi, otin sieltä vähän tuotteita, generoin sinne 5 vuodelle dataa, vähän myyntiä. Sitten tehtiin sitten kertalataus tietovarastoa, siitä kuutiot, määritettiin dimensiot, tehtiin parit KPIt. Sen jälkeen mä sähköpostilla lähetin sen projektin Eevalle, Eeva deployasi sen SharePointiin, Eeva oli sillä aikaa asentanut tämän meidän sandboxin, siinä meni 1 päivä, kun se tehdään näiden best practice-mallien mukaan. Ja tässä on nyt sitten lopputulos, mitä 2 konsulttia molemmat 2 päivässä on saanut aikaa. Eli sen BI:n ei välttämättä tarvitse monimutkaista tai aikaa vievää. Okei, kyllähän sitä voidaan hinkata sitten ja tehdä makennäköiset graafit ja animaatiot ja muut. Mutta nyt lähdettiinkin vähän tällä tavalla. Toivottavasti ei ole kenellekään pettymys, mutta tosiaan tämä on 4 päivän punnerus. Okei. Mäpä jatkan tuolla demolla. Eli meidän skenaario on tässä se, että mä olen Kaija ja mä olen tämmöisen maatalouskoneita myyvän firman myyntitiimin pomo. Ja mä kirjaudun tänne SharePoint-sivustolle ja lähden katsomaan, että kuis tämä meidän tiimi on voinut. Ja kappas vaan, siellähän se näyttää vain minun lukuja tällä hetkellä. Jotenpa katsotaan, että mites koko tiimi on tehnyt viime vuonna myyntiä. Okei, no siellä näyttää nyt siltä, että traktorit on näköjään myynyt pikkasen paremmin versus edellinen vuosi. Eli tässä me pystytään näkemään, me voidaan asettaa tänne KPI-mittareita, johon saadaan verrokkiarvo. Esimerkiksi se voi olla budjettia, se voi olla jotain muuta tavoitetta edellistä vuotta. Ja nyt katsotaan, että minkälaiset katteet näillä traktoreilla on ollut. Meillä on tässä vieressä Performance Point Servicellä tehty graafi, josta näkyy katteet ja kateprosentti.
ne, jotka tietää jotain PPS:stä, niin siellä saattaa olla haasteena, että tolppaa ja viivaa ei saada samaan graafiin. Mutta jos kuutiossa on määritelty mittari prosenttiluvuksi, niin silloin ne saadaan sinne ihan mukavasti. Eli tästä taas tullaan siihen, että se tietomalli pitää taustalla olla hyvin määritelty, datan pitää olla puhasta, ja sitten se pystytään näyttämään fiksusti eteenpäin. No, Kaijaa nyt ei oikein kiinnosta tämä graafi, niin me päästään myös tutkimaan tätä graafia myös luku... Hetkinen, katsotaanpas tuolta. Report typeista otetaan gridi. Me voidaan tästä lennosta vaihtaa tätä graafin tyyppiä. Eli esimerkiksi muutetaan se taulukoksi, josta saadaan... Hetkinen. Me saadaan niin kun, pureskeltuna se data, mistä tämä 25 miltsi nyt oikein koostuu. Ja sitten voidaan tarkastella myös näiden muiden myyjien tuloksia. Katsotaan vaikka Seppo Lappi. No, Sepolla ei ole ihan hirveästi sitä myyntiä näköjään. Ja no vaikka Sirpa. Jaha, Sirpalla on vähän punaistakin jopa. Me voidaan myös katsoa tätä ajan suhteen, eli PPS:ssä voidaan asettaa filtreitä, jotka suodattaa tätä dataa, ja mä voisin esimerkiksi katsoa tätä dataa myös kvartaaleittain. Ja tämä koko sisältö tässä muuttuu sen mukaan. Näköjään tämä ei nyt halua tuolta päivittyä. Demo-efekti. No, se nyt on näin. Mitä tulee sitten kollaboraatiotoimintoihin? PPS:stä löytyy sisäänrakennettu kommentointitoiminnallisuus. Eli jos otetaan nyt vaikka toi kaikki taso ja sitten toi vuosi 2012. Hiiren oikealla kun klikkaa, täältä löytyy comments-nappi. Ja täältä esimerkiksi Kaija voisi käydä perustelmassa, minkä takia sen myyjät on myynyt niin hyvin tai huonosti. Ja firman johto voi käydä myöhemmin katsomassa näitä perusteluita. Toinen vaihtoehto tämmöiselle kollaboraatiotoiminnoille on myös se, että me voidaan lisätä tänne SharePoint-webpartteja, newsfeedia, keskustelupalstaa. Mutta siinä on se haaste, että kun se lisätään tänne jälkikäteen ja myöhemmin julkaistaan tämä Performance Point Dashboard, se yliajaa kaikki ne muutokset, mitä selaimessa on tehty. Jotenka rakennettiin tähän semmoinen vaihtoehto, että täällä on Reporting Services -raportti, jossa on linkki. Ja siitä kun klikataan, päästään lisäämään custom listiin uusia itemeitä. Ja sitten kun se suljetaan, niin sitten ne kommentit ilmestyy tähän raporttiin. Eli Reporting Servicellä voidaan hakea SharePointin listasta suoraan dataa. Ja nämä voidaan mahdollisesti myös yhdistää keskenään, eli traktoreilla voidaan suodattaa tuota kommenttiwebparttia tuosta. Okei, Kaijalla nyt on se haaste, että siellä oli, pitäisi olla myynti, tämmöinen katsaus firman johdolle. Ja Kaija on tehnyt tänne valmiiksi jo melkein valmiin Powerview-raportin, johon se on kerännyt näitä myyntilukuja. Katsotaan tuosta. Eli tämä on tehty PowerViewllä. Taustalla on multidimensionaalinen kuutio, koska meillä tässä on CTP SQL Server 2012. Tuli viime marraskuussa. Ja me voidaan nyt tästä käydä vilkaisemassa tätä, että miten tämän tiimin myynti on mennyt. Eli me voidaan filtteröidä tätä dataa eri alueittain. Ja nämä käppyrät täällä muuttuu sen mukaan. Upsis. Ja sitten seuraavassa rafsassa on maantieteellisesti tämä, että mitä täällä on tapahtunut. Eli tässä SQL Server 2012 CTP-versiossa tuli muutoksena se, että kartassa voidaan hierarkioiden mukaan porautua. Se ei ollut aikaisemmin mahdollista. Ja katsotaan, saanko mä tuosta klikattua auki. Eli se on Keijon myyntialueet on tossa. Sieltä löytyy Suomenniemeä ja löytyy Taipalsaarta. Ja tästä voidaan myös nähdä se, että Taipalsaarella on näköjään traktorit myy aika hyvin. En tiedä, mistä johtuu. Mutta
Jos Kaija nyt haluaisi lähteä tätä vielä muokkaamaan, hänellä olisi mahdollisuus tässä ottaa edit report ja lisätä tänne omia slaideja tähän esitysmateriaaliin. Eli se on hyvin yksinkertaista. Tämä on hyvin intuitiivinen työkalu. Ja kun tämä taustamateriaali täällä on hyvin mietitty ja suunniteltu, tehty siihen sellaiset termit, joita käyttäjät ymmärtää, eli ei välttämättä lue jotain kryptisiä dimensioiden nimiä, niin silloin se helpottaa niiden loppukäyttäjien työskentelyä. Eli jos mä nyt haluaisin tähän lisätä yhden sivun, niin klikataan New View ja raapastaan tähän vaikka alue ja sitten mittareita. Otetaan katteet vaikka. Ja koska tämä on aika helppo visuaalisesti, niin tästä voidaan myös tehdä graafi. Ilman sen ihmeempää koodaamista tai MDX:n tuntemista. Näin. Laitetaan siihen, että katteet. Ja sitten kun todetaan, että jaha, se on valmis, tallennetaan. Kyllä me halutaan siitä se thumbnaili. Noin, ja sitten pistetään kiinni. Tämän jälkeen me voidaan, nämä raportit nousee tänne SharePointin sivulle. Me ollaan tuotu nämä niin, että Reporting Services lukee SharePointin kirjastoa, johon nämä raportit on jemmattu. Ja aina kun sille tulee uusia raportteja, niin ne ilmestyy tähän. Okei. Nyt meillä on Kaijan myyntirapsat valmiina. Sitten me voitaisiin käydä katsomassa, että mitä muuta tällä voidaan tehdä. Eli tänne voidaan tuoda tarjolle käyttäjille eri tietolähteitä, joista he voivat itse lähteä tekemään raportteja. Eli tästä nyt löytyy analyysiservisen kuution viittava tietolähde, ja kun käyttäjä sitä klikkaa, sillä avautuu Power BI. Tämä voisi olla myös Reporting Servicein tietolähde, jolloin mitä luultavammin sieltä avautuu Report Builder 3. Ja jos tähän luodaan uusi raportti ja tuodaan siihen vielä jotain tietoa, niin sen näkee, että ne oikeasti sinne nousee. Otetaan asiakasryhmät ja sitten vaikka myynti. Otetaan budjetit. Noin. Siitä ja sitten tallennetaan. Minun täytyy käydä vaan laittamassa se oikeaan paikkaan, että toi R:ssä sen tajuaa sieltä. Eli loppukäyttäjän on tosi helppo lähteä tekemään omia raportteja ja jakaa ne vain sillä, että klikkaa saveä. Jotenka nyt se rapsa on siellä. Käydään katsoa uudestaan tota konemyynti, dashboardia. Ja raportti löytyy täältä. Eli tämä on tosi nopeaa kehittää uutta sisältöä käyttäjille. Sieltä sen pitäisi avautua, kun se ehti. Näin. Ja sitten meillä on myös olemassa Excel. Power Pivotti on erittäin tehokas työkalu. Ja kun klikataan tuosta tietolähdettä, se avaa meille Excelin, jossa taustalla jo on Power Pivot-malli. Eli siellä on mallinnettu tämä meidän tietovarasto, tehty relaatiot taulujen kesken. Ja loppukäyttäjälle tämä on aika miellyttävä. Vaikka niin kun käyttäjällä ei ole täällä Power Pivottia, niin käyttäjä voi lähteä sitä luomaan uutta sisältöä siitä. Eli täältä löytyy työkalut. Käydään hakemassa sille vielä tietolähde siihen, koska se ei näköjään tunnista sitä. Napataan se tuosta. OK.
Ja tämän jälkeen me päästään taas tekemään sisältöä taas myyntieuroja välillä ja tuotteita. Ja tämän jälkeen me voidaan tallentaa tämä SharePointiin. Itse asiassa ei laiteta tuonne tietolähteisiin, vaan laitetaan täältä raportteihin. Siellä näyttääkin jo yksi Power Pivot-rapsa oleva. Tämän jälkeen se lataa sen SharePointin kirjastoon. Voidaan sulkea tämä ja sen raportin pitäisi ilmaantua tänne aika sutjakasti. Meillä on tosiaan kaikki nämä kilkkeet samalla koneella. Se ei ole kauhean suositeltava vaihtoehto. Ja tästä syystä näkyy tämä pikku latenssi tässä, että kun haetaan näitä tietoja. Eli tuosta löytyy nyt tämä uusi Excel, mikä sinne äsken luoti. Eli sisällön jakaminen on tosi helppoa. Näin. Ja mitäs muuta meillä täällä vielä olisi? Katsotaan, onko mä keksinyt jotain muuta. Okei. Sitten voitaisiin katsoa, että minkälaisia kirjastotyyppejä täällä on. Tässä oli nyt tätä koneiden myynti. Tämä on PPS Dashboards-kirjastosta. Tulee, näkyy tuosta URLista. Sitten meillä on täällä raportit-kirjasto. Tämä on oikeasti Power Pivot-galleria. Yleensä tänne laitetaan Power View-raportteja, ehkä Power Pivotteja, mutta tänne voi laittaa myös RS-rappareita. Ja ihan semmoista sisältöä, mikä tuntuu itsestä sovelijalta. Eli ei tarvitse välttämättä olla niin orjallisesti niiden sääntöjen mukaan. Sitten meillä on tuolla kommentit. Mä voin näyttää vielä sen, että kuinka niitä lisätään. Tämä on tämmöinen hyvin rautalankaversio siitä, että kuinka kommentointia voidaan tehdä. Ja näitä erilaisia tapoja on niin paljon kuin niitä use caseja löytyy. Olen nähnyt tapauksia, missä on koodattu ihan kokonaan uusi webpartti. Ja sekin toimii vallan mainiosti. Mutta näillä ihan jo valmiilla toiminnallisuuksilla pystyy tekemään aika paljon. Nyt jos vilastaan tuonne noin, niin täällä pitäisi näkyä uusi kommentti. Sieltä löytyy. Ja sitten, sitten meillä on tällainen raportoinnin tietolähteet. Tänne voidaan kasata tietolähteitä erilaisiin taustajärjestelmiin ihan sen mukaan, että mistä niin kuin sitä dataa halutaan raportoida. Eli kaikki nämä jutut, mitä meillä tässä on, on ihan suoraan out of the box. Mitään ei ole koodattu tai mitään sen ihmeempää. Eli tämmöisen demon pystyy pienellä harjoittelulla tekemään melkeinpä kuka tahansa, kunhan se data on kunnossa. Jos se data on ihan reikästä ja kaikin puolin roskaa, niin se kaikki näkyy tuonne raporttien puolelle. Näin. Mä luulen, että tämä demo oli tässä. Okei, eli tosiaan tuossa tuommoinen lyhyt. Et mitä miten SharePoint tukee BI:tä? Eli ihan lyhyesti vaan tehty yksinkertainen malli, pari rapsaa näkymää julkaistu ja sitten vähän tuota kommentointia ja muut. Ja tosiaan taustalla niin siellä oli yksi kuutio, yksi fakta, oliko 3 vai 4 dimensioa, josta sitten oli johdettu sit faktasta muutama myynti-KPI ja tällaisia asioita. No sitten, koska ohjelman mukaan tämä oli tason 300 luento, niin nyt sitten pitäisi vähän näyttää, mitä siellä konepelin allakin löytyy. Eli mennään tähän meidän tips and tricks-osioon. Ja ihan lyhyesti ensin tuosta Excel Viewer webpartista. Eli kuten kaikki tietää, SharePoint on täynnä erilaisia webpartteja ja muita, joita voi käyttää. Niitä voi nostaa noihin sivuille. Ja
webpartien avulla nostaa esimerkiksi tämän Excel Viewer webpartin avulla esimerkiksi jotain tiettyjä tunnuslukuja Excelistä. Mutta nyt tämän uusimman version myötä meidän ei tarvitse enää julkaista koko Excelia, vaan me voidaan valkata sieltä joku yksi yksittäinen Excelin komponentti. Se voi olla chartti, se voi olla joku slicer, se voi olla ihan vaikka joku yksi yksittäinen solu jossain Excelissä, joka on tallennettu SharePointiin. Eli voidaan esimerkiksi nostaa organisaation saitille tai jokin tiimisaitille jotain tiettyjä talouslukuja, joita joku kontrolleri ylläpitää jossain omassa Excel Workbook-kirjastossa. Ja sinne luvut sitten päivittyy sinne saiteille sitä mukaan, kun se kontrolleri kuukausiraportointia tekee tai jotain tämän tyyppistä. No sitten pari sanaa tuosta SSR, siis Reporting Servicesista ja SharePointista, eli niille, kenelle BI oli enemmän tuttua, niin Reporting Servicesia voidaan ajaa kahdella eri tavalla, eli sitä voidaan ajaa SharePoint Integrated Modissa ja sitten natiivisti. Ja siinä semmoinen yksi hyvä pieni vinkki on sitten se, että jos raportit sisältää paljon graafeja ja muita, niin älkää ajako sitä Integrated Modissa, vaan käyttäkää sitä natiiven SSRS-instanssia, että siinä on muutamia suorituskykypotlenekkejä. Ja sitten pari sanaa tuosta Analysis Servicesistä, eli kun SharePointissa tehdään BI:tä, niin jos käytetään Microsoftin stackia, niin nuo BI-työkalut SharePointissa, niin kuin Performance Point Services, Excel ja muut, niin nehän integroituu ihan suoraan SSAS-kuutioon. Ja SKSR 2012 myötä SSAS-sähän voi ajaa kahdessa eri moodissa, siinä perinteisessä multidimensionaalisessa ja sitten taas siinä muistinvaraisessa tabulaarisessa tilassa. Niin siellä, jos mennäänkö nopeasti katsoa sieltä kuutiosta, eli avataan vähän data toolsia, näette vähän, mikä se kuution rakenne siellä on, niin jotta tuolla SharePointissa pystyy tehokkaasti noita PowerView-raportteja rakentamaan, niin on ääriarvoisen tärkeää tietysti se, että se alla oleva tietolähde on rakennettu ja datan laatu on hyvä, siellä on kaikkien dimensioiden attribuutit ja muut asetettu kuntoon. Eli nyt jos esimerkiksi tästä katsotaan, niin tuo alueattribuutti, niin tuolla properties löytyy tuo type, niin se on region. Niin tällä esimerkiksi mahdollistaa nyt se, että kun me käytetään tätä aluedimensiota siellä PowerView-raportilla ja dräkätään se siihen PowerView-näkymään, niin se automaattisesti laittaa sen kartan meille sinne alle. Ja sitten taas ihan vastaavasti, jos meillä on joku tuotedimensio, missä meillä on tuotteet ja tuotehierarkiat, ja sinne on alle annettu arvoksi esimerkiksi products, niin kun me valitaan se PowerView-raportti, niin se automaattisesti ehdottaa meille tuotekorttia. Eli tällaisia pieniä pikkuviilauksia siellä ASN-kuutiossa, jota kannattaa käyttää hyödyksi. No sitten yksi iso asia PowerViewssa on nyt tietysti se, että nyt kun esimerkiksi tämä demo on rakennettu sillä SQL Server 2012 CTP:llä, eli mikä se virallinen nimi nyt olikaan, katsotaan tuosta, luntataan sen verran. For PowerView. For Multidimensional Models, mikä se nyt sitten oli. Mutta tosiaan niin se mahdollistaa sen, että PowerView ei enää tarvi välttämättä sinne alle sitä tabulaarista muistinvarasta tietomalliin, vaan se saa nyt myös kytkeytyä suoraan siihen perinteiseen Analysis Services-kuutioon. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että jotta organisaatiosta tai yrityksessä halutaan ottaa käyttöön se PowerView-raportointi SharePointissa, niin riittää, että me migroidaan ne olemassa olevat esimerkiksi 2005 tai 2008 kuutiot tuohon 2012 versioon. Eli niitä ei mitenkään niitä kuutioita tarvitse lähteä uudestaan rakentamaan siihen muistinvaraiseen tabulaariseen moodiin, vaan ne voi edelleen olla siinä samassa tutussa ja turvallisessa moodissa, mikä on aikaisemmin ollut. Tai jopa niinkin, että tehdään rinnalle tabulaarinen kuutio ja sitten ylläpidetään kahta tietorakennetta. Niin. Ja sitten viimeisenä omana tämmöisenä tipsinä tai muuna niin on sitten tuo Effective Username. Eli jos on tarve kuutiossa filtrata dataa esimerkiksi raporttia ajavan henkilön AD-tunnuksen mukaan, niin ennenhän se edellytti Kerberos Delegationin konfaamista niiden kahden sen SharePointin ja tietolähteen välillä. Mutta nyt
SharePoint 2013 myötä on tullut tällainen uusi käsite kuin Effective User Name, jonka voi tuolta PPSn asetuksesta käydä ruksaamassa päälle, jonka jälkeen sitten siellä Dashboard Designerissa, kun on määritetty tuo tietolähde siihen kuutioon, niin sen sijaan, että käytetään per user identity, joka on siis se Kerberos-versio tästä käyttäjätunnuksen välittämisestä sinne MDX-kyselyyn sinne kuutioon, niin nyt voidaan sitten käyttää tätä Effective User Namea, ja se menee nyt sitten siinä Custom Data Propertiessa, jolloin esimerkiksi tiettyjä asioita voidaan esimerkiksi jonkun dimension mukaan, meillä on vaikka joku myyjädimensio tai organisaatiodimensio tai joku vastaava, ja meillä on sitten AD:ssa käyttäjätunnusten organisaatiotiedot, niin me voidaan sieltä näppärästi sitten tuoda tämmöinen tietoturvafakta meidän kuutioon, ja sitten sitä kautta filtrata esimerkiksi jonkun dimension arvon mukaan sitä mittaritietoa. Joo, ja sitten mitä uusia juttuja Performance Point Servicessa on tullut. Aikaisempaa PPS:ää käyttäneet varmaan muistaa ne valtavan pitkät filtterilistat. Niistä on todella vaikea löytää yhtään mitään. Jotenka tällä hetkellä täältä löytyy filttereistä hakutoiminto. Pilautan tuosta. Eli jos meillä on nyt... Meillä on tämä parametrilista on valtavan pitkä, mutta nyt haetaan vaan toi Matti tuolta. Me pystytään helposti hakemaan se tieto sieltä, joka tiedetään siellä olevan. Eli tämä on iso uudistus edelliseen versioon verrattuna. Mitäs muuta meillä siellä oli? Hetkinen. En muista noita. Ja sitten PPS:n sisällön siirrot. Aikaisemmin on käytetty Codeplexista löytynyttä Content Deploy-työkalua. Kukaan käyttänyt, kuka ei. Siinä on omat haasteensa. Ja PPS tällä hetkellä on olemassa, sisällönsiirto on oma työkalu. Käydään katsomassa tuolta. Site Contentsista Dashboard. Tämä on tämä tekniikka, on hauskaa. Katsotaan tuolta uudestaan. Eli kun mennään SharePointin sivulle ja käydään sieltä hakemassa se kirjasto, mihin tämä PPS:n data on tallennettu. Site contentista löytyy PPS content. Täältä löytyy export ja import toiminnot. Aikaisemmin toi on ollut huomattavasti hankalampaa. Ollaan jouduttu PPS workspace filein kautta siirtämään tätä dataa palvelimelta toiselle, joten tämä helpottaa tuota toiminnallisuutta erittäin paljon. Sitten mitä tulee tuohon PowerViewhyn, niin tuossa CTP-versiossa on sellaisia uusia toiminnallisuuksia kuin URLin parsiminen. Eli URLin voidaan parsia esimerkiksi parametreja. Se ei ollut aikaisemmin mahdollista. Ja se tarkoittaa sitä, että niitä PowerView-raportteja voidaan linkata ihan minne vaan ja voidaan parametroida niitä esimerkiksi käyttäjän mukaan. Samaten tuo porautuminen. Me voidaan tehdä jopa pienimuotoista analyysiä PowerView-rappareilla. Aikaisemmin se olisi tarkoittanut sitä, että korvataan se reporting servicellä ja tarvitaan siihen joku, joka tekee sen raportin mahdollisesti bisneskäyttäjien puolesta. Näin. Mitäs se kello näyttää? Me ollaan aika paljon etuajassa. Eli tästä löytyy meidän yhteystiedot ja tuosta alapuolelta löytyy muita näitä BI- ja SQL-serveriin liittyviä esityksiä. Huomenna varsinkin löytyy Sompin Markon esitys Office 2013, SQL Server 2012 SP1:stä. Suosittelen vilkaisemaan sen, varmasti on hyvä matskua. Ja sitten sieltä löytyy Hotin Markon ja Vihervaaran Tommin esityksiä.
heille, jotka ovat kiinnostuneet SQL Serverin sielun elämästä. Onko meillä muuta vielä tähän kysymyksiä? Eli sitten aika kysymyksille, eli rohkeat kysyjät, niin ensimmäiselle, joka esittää kysymyksen, niin on tuollainen hieno pipo tuossa. Joo, sieltä. On, eli Excel Services on toinen, missä sitä voi hyödyntää, eli ihan samalla lailla. Kumpi myös. Tämä? Okay. Siis SQL Serveri? Ei. Et ihan samalla tavalla niihin Excelin kyselyihin, niin tällä Custom Data Propertylla pystyy välittämään sen loppukäyttäjä, joka aksessaa sitä Exceliä. Joo. Mä heitän tämän sun. Kato melkein jos. Onko muita kysymyksiä? Joo, sieltä. Tarkoitat mitä osioita tästä? Siis PPS. Mun täytyy ihan rohkeasti siis sanoa, että en osaa ihan tarkkaan sanoa, että mitä kaikkia Azuresta tällä hetkellä sieltä Office 365 nyt varmaan tarkoitat. Niin en osaa siihen sanoa. En. Joo, sieltä. Anteeksi, toistatko? Saa laitettua, joo. Kyllä. Tuolta löytyy hän. Joo. Joo. Staattiset kuvat. En osaa sanoa. Joo, okei. Okay. Tarkoitat nimenomaan ihan tämmöisiä siis objekteja, copypastattuja, mitkä on siinä Excelissä, joo. Äkkiseltä, jos pitäisi sanoa, niin voisin sanoa, että ei pysty. Sieltä löytyy vielä. Siis SharePointista, jos niin sanoisin, että vaatii sen Enterprisen. Ja se, että jos haluaa sen Power Viewn, niin sitten SQL Serveristä 2012. Joo. Onko vielä? Jos jää kysymyksiä auki, niin mainostan vielä, meillä on Guru-foorumi illalla ja tervetuloa sinne piinaamaan meidän guruja ja katsotaan, ketä muita puhujia saadaan paikalle. Seuraava sessio täällä. Nyt on tuupattu sitä sisältöä hulluna tuonne SharePointiin koko päivän, niin seuraavaksi ruvetaan kaivelemaan vähän haulla, että mitä sieltä saa irti. Ja puhujille on heittänyt myös haasteen siitä, että mitä tuo julkinen webbi voisi näyttää. Mutta kiitoksia puhujille sessiosta. Antakaa palautetta. Onko sulla se esimerkkislaidi siellä? Se on arvokasta. Tiedetään, minkälaista materiaalia, minkälaisia esiintyjä jatkossa saadaan. Mutta kiitos erittäin paljon omasta puolestani. Kiitos. Kiitos.